Sitä on tosi moni kysellyt, että mitä me tullaan tekemään niin tuolla 91. Katsotaanpa tuossa, että mitä ensi kesä tuo, että jos me satutaan ajaa muissa maissa jotain kilpailuja. Tuonne mä koitin ajaa keulaa, sitten mä koitin pakittaa tuonne noin talliin eteen näin. No, siinä näkyy, kato mä tulin täältä hyvin, niin se meni tähän. Sitten kun mä painoin vähän näin, se lähti taittumaan. Mä yritin lähteä eteenpäin, se jatkui taittumista samalla lailla. Ja nyt me ollaan 90 asteen kulmassa ja mä en voi tehdä yhtään mitään. Eli kaikkia mitä me tehdään ja mitä tilataan, niin me tilataan niitä kahdet. Eli saadaan molempiin moottoreihin sitten omat johtosarjat. Kyllä tässä S5-8 kanssa on vähän semmoinen tarkoituskin olemassa, että näitä voidaan sitten valmistaa. Eli M142 moottoriohjaimella niin valmista moottorijohtosarjaa tälle moottorille. Niin pääsee muutkin tekemään näitä sitten. Kyllä. Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei, muistutuksena vielä, tämän kuukauden loppuun asti on voimassa Kärkkäisellä työkaluvaunut Timco, kaikki -10%. Jos ne on jo valmiiksi alennuksia, niin niistäkin on vielä se 10% alennusta. Nämä on oikeasti niin hintalaatusuhteiltaan älyttömän hyviä. Ja varsinkin, että kun nämä vaunut on niin hyväkuntoisia, niin nämä on mahtavia. Meillä on pussissa oma semmonen vähän kevyempi pakki ja täällä on tuo isompi pakki. Ne koodilla Mika 10% alennusta Kärkkäiseltä. Mutta auto! Sitä on vähän putsattu jopa tässä. Puskuri otettiin keulasta pois ja sitten jouduttiin myös ottaa nuo etuvanteet vaihtaa pois, koska muuten ei mahtuisi kärrään. Tää on tässä näin, oottelee nyt siellä. Meillä uupuu joitain letkuja vielä, mitä meidän olisi hyvä ollut saada, mutta niitä ei ole vielä meillä tässä paikallaan. Niin nyt ruvetaan laittaa auto kyytiin ja sitten me päästään lähtee Finger Motorsille. Ainut vaan, että tuolla tulee pihalla lunta aivan sikana ja mulla on takavetovito, niin en tiedä miten mä pääsen pakittaan tuo tänne. Kärryn tänne sisälle ja sitten toinen juttu vielä, koska siinä ei ole toimiva moottori, niin millä ihmeellä me saadaan tuo sinne sisälle. Tai eiköhän me jotenkin koiteta saada sinne sisälle. Raakavoima. Raakavoima. Täällä olisi uusi kilpa-auto Aihio mulle tarjolla, BMW 2-sarjalainen. Sitä ei kuule tiedä, jos oikeasti me saadaan hyvää tuosta autosta, niin pitäisiköhän meidän myydä tuo E91 pois. Sitä on tosi moni kysellyt, että mitä me tullaan tekemään niin tuolla 91. Sehän tulee meillä vielä olemaan, eli se tulee olemaan vara-autona ja sitten katsotaanpa tuossa, että mitä ensi kesä tuo, että jos me satutaan ajaa muissa maissa jotain kilpailuja. Meillä on toinen auto, voidaan pitää sitten Suomessa silloin siinä välissä, ja se on tuo 91. Mutta jos ruvetaan tekemään uutta autoa, niin todennäköisesti jos saa hyvää tuosta F22, niin semmoinen se tulee olemaan. Niin täällä olisi Car Vertical. Muistakaa, kun olette ostamassa autoa, että te kiinnostaa autoa historia, niin käyttäkää sitä ja käyttäkää nimenomaan meidän koodia Motorsport, jolla saa 20% alennusta. Motorsport. Niin täällä olisi tämmönen 2-sarjalainen, mikä on rutattu. Justiin tässä kahtoi sen takia, että tämähän olisi ihan niin asiallisen näköinen peli. Tää näyttäisi olevan M-Sportti M240i. Tässä on semmonen erikoisuus, että tää on ollut itse asiassa vielä Tuluvassakin. Tai tää on varmaan Tuluvassa pyörinyt mukana, niin sen takia tää on tämän näköinen. Tämmönen peli olisi tarjolla, mutta tämmöistä pystyisi esimerkiksi hyvin rakentamaan kilpa-auton, mutta jos on näin pahasti rutattu auto, niin en mä tästä kyllä ehkä enää liikennepeliä tekisi. Että on tää kyllä sen verran pahan näköinen, että kyllä siinä erikoisen parempikin kittimies joutuisi tekemään aika paljon hommaa. Mutta muistakaa, kun käytätte tai etitte autohistorian, käyttäkää koodia Motorsport, se jeesaa meitä, kun te käytätte sitä ja sitten te näette sitä autohistoriaa. Sehän on paras, jos ei sieltä löydy mitään, mutta monesti niitä löytyy. Kauheakomppimi! Tervetuloa tää ei oo tällä kertaa rekkakuskit jäällä, kun tää on vitokuskit pihalla. Katso, täällä on. Tuonne mä koitin ajaa keulaa, sitten mä koitin pakittaa tuonne noin talliin eteen näin. No, siinä näkyy, kato mä tulin täältä hyvin, niin se meni tähän. Sitten kun mä painoin vähän näin, se lähti taittumaan. Mä yritin lähteä eteenpäin, se jatkui taittumista samalla lailla. Ja nyt me ollaan 90 asteen kulmassa ja mä en voi tehdä yhtään mitään. Natikka pelastaa, mutta mä en vielä tiedä millä tavalla se pelastaa. Tää koittaa tehdä lumitöitä. Täällä tulee oikeasti lunta aivan hullu. Onpa tilannetta. Täällä on tilanne päällä. Joo, hyvä. Sieltä saattaa löytyä soraa kohta. Ehkä. Ehkä ei. Hirmu suppari. Voiko sä laittaa tää se Jim Carrey ja mikä siinä on, kun ne kuuntelee sitä, onko se Hathaway vai mikäkö se on se?
Tiedätkö sä sen biisin? Hyvä. Nyt saat. Miksi sä siihen... No se on jo jumissa. Se tippui nyt ohi siitä. Joo, mutta kun mä yritin kääntää, mutta kun sillä ei olisi päässyt eteenpäin. Eikö sitä saa takapäin? No ei saa, kun sillä on tippunut tuo rengas tuonne lumikasaan tuolle puolelle. Oliko siellä jo liina keulassa? Elikkä saa kiristä. Älä kiristä sitä enemmän. Jokki. Juu. Se veti kato tuon toisen jo vähän löysä. Joo, hyvä. Meneekö se ei ole löysä? Häh? Kyllä ne on hyvät. Se on hyvä. Pistit oven kiinni, meillä on kamera pyörii siinä. Se oli hyvä lopetus sille. Aivan hirviä työmaa. Ja sitten vielä joku ampumaan noijan nuolilla selkään, niin nyt käy selkäänkin piin. Auto kyysä! Niin. Nyt tästä huomenna aamuun käännytään. Hyvää huomenta. Mä piti kuvata Jokken kanssa tämä aamualoitusvideo, mutta se kun oli kuullut, että meillä alkaa 7:30 lähtö, mutta kello on 7:41 ja nyt mä lähden menehen tuohon ABClle, koska se tulee jo sinne, niin vähän ollaan myöhässä aikataulusta, mutta kyllä me ollaan kereet. Eikö siis tosiaan, se oli 6:30 piti olla täällä ja kello on nyt 6:41, ei 7:41. Mäkin olen vähän väsynyt, mutta tosiaan Jokke oli kuullut tunnilla väärin. Nyt lähet. Tervetuloa Finger Motorsille. Mehän ollaan tänne tultu jo silloin heti aamusta. Ja kuvaaminenhan on nyt, aika lailla 12 tuntia sitten oli tuo meidän aamuavaus, niin tää on nyt illan aloitus itse asiassa. Kilipuri ollaan saatu tänne sisälle. Voiko sitä itse asiassa sanoa vielä kilipuriksi, koska sillä ei ole kilpailtu vielä ollenkaan. Että onko se vasta kilipuristi, kun silloin on ajettu? Ei, kyllä se on jo nyt tässä vaiheessa kilipuri. Täällä on meidän vakiojohtosarja, mitä me ollaan täällä niin levittäytty oikein kunnolla levälleen. Niin vakiojohtosarja, mitä ollaan katsottu liittimiä ja kaikkia semmosia. Ja ollaan sitten itse asiassa katkaistu ja me ollaan selvitetty liittimiä. Ja ollaan tänään itse asiassa tilattu Finjektorilta, justiin tilattiin muutamia liitintyyppejä, mitä me tarvitaan. Täällä on aloitettu tämmöisiä helppoja hommia, mitä me ollaan itse voitu tehdä. Täällä on valojen liittimiä. Kato, tämmösiä näin. Ne on nyt mitottu ja testattiin samalla niin lamppu, että ne tulee toimia oikein. Moottorijohtosarja on kanssa aloitettu tekee. Siinähän on suuri homma tietenkin ollut vähän niin kuin se mittaaminen. Ja tää on mennyt sillä, että Arto on kertonut, että mitä mitataan ja mistä mitataan. Ja me ollaan koetettu mitata ja nyt piirustukset rupeaa olemaan pikkuhiljaa vähän niin kuin selville. Muutama juttu, mitä me päästiin nyt jo aloittaan. Valtteri jäi meille kaveriksi tänne, niin se itse asiassa tekee meille tällä hetkellä puolien johtosarjaa. Ja täällä on tämmönen M-datan valmistama suomalainen, on niinku tuo Sytkän vahvisti, niin se tulee meille, niin tästä me pystytään jo tekemään niin liittimet. Meillä tulee käyttöön autosportit, eli laitetaan autosportit tuohon rintapeltiin ja sitten niistä saadaan helposti semmoinen liiti, joka on helppo vaan loksauttaa auki. Täällä me tehdään nyt, me halutaan olla kaukaa viisaita, niin me tehdään molempiin moottoreihin johtosarjat nyt heti yhdellä kertaa. Eli kaikkea mitä me tehdään ja mitä tilataan, niin me tilataan niitä kahdet. Eli saadaan molempiin moottoreihin sitten omat johtosarjat. Nyt on semmoisia juttuja, meillä ei olla saatu tiettyjä liittimiä. Tämä moottori on kuitenkin sen verran tuore, niin täällä on vähän erikoisia liittimiä joissakin paikoissa. Niin me ollaan tehty semmoisia juttuja, eli me ollaan potaattu niin sanotusti noita tiettyjä liittimiä. Ja sehän sitä yleensä tehdään niin rallipuolella tuolla tosi paljon. Ja sillä haetaan niin sen takia, vaikka liittimet olisi saatavilla, niin tänne kolovataan tänne lähtöihin suoraan ne johot. Ja siinä on semmoinen oma tekniikka ja ne periaatteessa pyörähdeltään muovin kanssa. No se on hankala selittää, mutta ne potataan. Ja sillä saadaan semmoinen varmuus, että täällä ei pääse nämä vakioliittimet tärisee ollenkaan. Ja sitten liittimiä, mitä me käytetään, niin mehän käytetään deutseja, vai deutseja, kummalla niitä sanotaan. Ne on tämän näköisiä liittimiä. Eli nämä on sitten nyt parasta, mitä voi olla. Niin tämmöisillä liittimillä meillä tulee. Ja jos meillä ei ole esimerkiksi näihin suuttimiin ei ollut liittimiä,
niin meillä tehdään sinne ja kolvataan ja siihen on sitten suuttimen lähtöjohot tulee olemaan tämmöisillä liittimillä, niin se helpottaa meitä. Mutta kaikki mittaukset on tehty ja ollaan saatu niin johtosarja nyt sillä lailla, että nyt sitä ruvetaan niin tekemään eteenpäin. Ja seuraavana siinä nähdäänkin sitten, että miten se lähtee oikein niin tuosta etenemään. Mutta kerrotaan lisää, kun saadaan muutama osa tehty. Sormet jäätyy täällä. No ei täällä sormet jääty, mutta täällä käy kipiää sormihin, kun yrittää avata näitä. Sitsumeissänihan on semmonen, että meillä on vähän pitkiä nämä meidän päivät. Kello on 21.15, 16 siis. Ollaan Coco Module. Me käydään hakemaan meidän moottori täältä. Niin me tarvitaan se huomenna Ouluun matkaan, koska me tehdään myös siihen kaikki tarvittavat muutokset. Niin me ollaan nyt hakemassa sitä täältä. Mutta nyt haetaan moottorikyytiin. Täällä ei näy mitään, mutta siinä on Mika keskikoppi. Ei näy vieläkään mitään. Kohta näkyy. No niin. Alkaa näkyy. Joo, on melko homma. McDonaldsista haettu terveellistä ruokaa. Mitä nää on? Ai niin joo, haettiin tommosia läpivientikumeja varuilta. Ja sitten sähköteippiä. Ja tuo on lähtenyt irti. Mä haluan takin päällä nimittäin. Tuolla kuitenkin tuulee ja on kylmä. Alkaako jokkei sua väsyttää? Vähän joo. No mä oon ollut pitkää päivää. Siellä jos joku ajattelee, että se on helppoa, kun tuolla lailla vähän riftinkiä harrastaa, että eihän siinä ole mitään. Niin. Me ollaan tehty viime viikko joka päivä 14 tuntista päivää ja nyt teki 6.30 lähtee. Nyt tulee takaisin. Tuntia. Ja 16 tuntia, sitten siinä kerkiää muutaman tunnin käydä nukkua ja sitten lähtee taas takaisin. Niin. Kyllä tässä on aika pitkään nämä päivät kuitenkin. Että ei se helpolla tää homma tuu todellakaan. Mutta se on valintakysymyksiä. Toisaalta taas niin ei siinä sohvallakaan saisi mitään aikaiseksi. Tai siis tässä saa aikaiseksi, mutta sohvalla ei saisi mitään aikaiseksi. Nyt on melkein kurmuutta ja heippa. Tää meillä on Jokka kyys. Kilpaenkinen. Kilpaenkinen. Because race car. Se oli kyllä hyvä letkautus. Meillä on moottori kyys. Seuraavana jatketaan kohti Ylivieskaa. Ja näin. Pitkillä yöunilla. Taas takaisin Oulussa. Taas takaisin Oulussa. Kello on se varti yli 9. Mulla on pikku hetki pidetty olla täällä. Aikaisesti on lähetty. Tämähän ei ole yön aikana ei ole tapahtunut sen kummemmin mitään. Täällä meillä näkyy. Ai johtosarja? Ei. Tätä. Kun no sitäkin Valtteri teki ja sitten meillä on semmonen kartta tapahtunut yöllä. Ahaa, joo. M-datalta meille siellä on suunnitelma on edennyt. Eli eilen kun mitattiin nuo johot, niin nyt on meille tullut sitten kartasta tuohon, eli meillä on nyt kaikki johtopinneitä ja kysytään vähän se, että voisiko se Arto meille vähän selittää, että mitä siellä näkyy ja miten on, mutta täällä esimerkiksi näkyy näitä ei ole kutistettu ollenkaan näitä sukkia, mutta täällä näkyy Upialehen Puolan johtosarjat valmiina. Liittimekkö vielä saadaan tuonne päähän, niin sitten saadaan tehty. Ja näitä tosiaan meillä on 2 kappaletta heti, niin me saadaan sitten laittaa aina paikalle. Mutta koitetaan, jos Arto pystyisi meille vähän esittelemään, niin se on hyvä kertoa näistä paremmin, koska se tietää. No niin, nyt me ollaan tässä päiväaikaa itse asiassa suunniteltu näitä ja Arto kerkiää sen verran irtautua, että se kertoo nyt, että mitä tässä tehdään, koska mä en osaa sitä oikein selittää. Niin kerropa vähän, että mitä me ollaan täällä tehty. Kahvia on juotu kyllä ja Suunniteltu samalla. Suunniteltu samalla, mutta joo, johtosarjathan meillä on nyt työ alla tässä ja hommahan on lähtenyt liikkeelle siitä, että ensin me on kartoitettu, että mitä laitteita tässä autossa on, eli kaikki sähkölaitteet on listattu. Se levitetty nuista, esimerkiksi tuolla on vesipumppua tuolla ja muita toimilaitteita, ne minkälaisia virtoja ne ottaa siellä ja mitä kaikkea laitteita täällä löytyy. Tässä S58 Pemarissa, niin tässä on yllättävän paljon kaikkea pikku hilpettä täällä konetilassa. Ja on suunniteltu niiden reititys sitten, että miten me lähdetään tekemään niitä. Eli tuossa nyt on kanteen tulevia johtoja. Autosporttiliitin, mikä on tuonne piirretty, niin tulee tuohon. Sieltä pienen lenkin kautta täältä kierretään sillä lailla, että kone vähän tärisee ja muuta, niin pikkusen sinne löysää. Ja sen jälkeen on
johtimet täällä korkeapainesuuttimille, puolille, korkeapainepumpuille ja täältä löytyy sitten pakonoka-asentoanturia ja imunoka-asentoanturia ja moottorin takana tuolla on sitten vanos nokkaakseli ja ne säätöventtiilit siellä. Eli päädyttiin siihen, että johtoja tuli niin paljon, että yksi johtosarja tosiaan tuosta konehuoneeseen moottorille, niin toinen johtosarja niin otettiin tuonne ja sieltä sitten kaikki nämä muut moottorianturit ja tämmöiset, mitä kierretään tuolta kautta ja tullaan tähän. Ja siinähän on nyt niin molemmat liittimet on tosiaan niitä autosporttia, eli jos meidän pitää kone irrottaa, niin meidän ei tarvitse muuta kuin pyörähyttää liitin auki siitä, niin sitten me saadaan periaatteessa kaikki johot saa olla koneessa paikallaan, kun kone nostetaan pois. Joo. Kyllä. No niin. Ja nythän meillä on tarkoitus tehdä sillä lailla, että kun sulla tulee se varamoottori tähän näin, niin meillä on varamoottorissa kaikki anturit ja toimilaitteet ja kaikki paikallaan ja niissä on johtosarja paikallaan ja se autosporttiliiti on tuosta käännetty tuohon noin ja se on niin valmiina pakettina nostaa paikalle ja pistokki kiinni. Ja kyllä, eli jos tulee se tilanne, että menee rikki tuo moottori, niin se on meillä tosi helppo sitten sen jälkeen, että muuta kuin vaan heitetään toinen moottori paikalle ja ei muuta kuin takaisin vetoja sitten. Niin ja sitten on varajohtosarjat ja varaanturit ja kaikki on niin autoon olemassa. Eli pinnout-suunnittelu ja mitoutus, se on tosiaan lähtökohta. Tuossa on vähän listaa, on tehty jo johtosarjasuunnitelmaa sinne, eli johtimien värit, mitat, reititys, mistä ne menee ja muuta ja tämmönen. Ja sitä kautta meille sitten on selvinnyt se, että kuinka paljon erinäköisiä lähtöjä ja inputteja me tarvitaan, mitä antureita meille tulee. Ja yllättävän monta piuhaista tänne konehuoneeseen tuli. Paljonko niitä on nyt suunnilleen? Oliko se 5-vitoinen liitin toiselle puolelle ja toiselle puolelle oli 37 ja sitten on vielä tuo läpivienti tuolta. Toista 100 johtoa tulee konehuoneeseen. On siinä on metri poikineen sitä johtua. Mutta tuohan on oikeasti nyt nähnyt sen, että jos meillä tulee jotakin vikaa tai näin, niin kun ne tehdään kunnolla, että siellä on johtovärit meillä tuolla kaaviossa, sitten sillä on nimet joka paikassa meillä, niin se helpottaa sitten sitä, kun ruvetaan ehtiä sitä vikaa paikkaa, niin me löydetään se tosi helposti. Ja no kaaviot on oikeasti tosi helppo lukuisia ja sillä on kaikki mitat. Niin tämähän on sitten, että jos me tarvitaan vaikka joskus se 3. johtosarja, niin meillä on kaikki mitat ja kaikki suunnitelmat, niin se auto ei tarvitse tuoda tänne muuta kuin tekee sen mukaan. Eikö se näin mene? Joo, kyllä kaikki pitäisi löytyä niin näistä, että voidaan valmistaa semmoinen johtosarja. Ja kyllä tässä S58 kanssa on vähän semmoinen tarkoituskin olemassa, että näitä voidaan sitten valmistaa. Eli M142 moottoriohjaimella niin valmista moottorijohtosarjaa tälle moottorille. Niin pääsee muutkin tekemään näitä sitten. Kyllä, ehdottomasti ja se on siitä hyvää että jos joku, eli tämähän tulee olemaan varmasti se yksi tulevaisuuden moottori ja sitä näkyy, että sitä porukkaa nyt on tosi paljon kiinnostunut tämmöistä moottorista ja näitä rupeaa näkyy enemmän ja enemmän, niin Motekilla, kun pystyy ohjaamaan tuolla M142, me voidaan käydä jossakin vaiheessa sitä vähän paremmin selittää, että mitä siinä on erilaista ohjauksen puolesta, että siinä käytetään, mutta Motekilla on moottoriohjaajan laite, jolla pystyy ohjaamaan tätä moottoria. Ja nyt kun saadaan johtosarja tähän, niin se on sitten helppo, niin sitä pystyy kaikkiin muihinkin autoihin tai missä tätä moottoria käytetään, niin hyödyntää sitten tuota samaa johtosarjaa. Kyllä. Hirviästi ei ole vielä valmiita johtoja meillä, mutta nyt ollaan saatu tässä. Siinä on että sitä kahvia on mennyt ja paljon on suunniteltu, että kyllä tämä tästä pikkuhiljaa lähtee eteen. Otetaan parin päivän päästä kuvia sitten valmiimmista johtosarjoista. Kyllä. Nythän meillä on sillä, että ensin lähdettiin konehuoneesta liikkeelle nuo rintapeltihommat ja nyt kun meillä on selvinnyt, että mitä muuta tuonne tulee, niin korisarja on just tuossa mitoitettu ja seuraavaksi täytyy lähteä pinnikaaviot tekemään niihin sitten. Sitten pääsee siitä eteenpäin. Ja nyt heti käytiin tosiaan kaikki, nyt on pitänyt tosi tarkasti käydä, kun meillähän on myös sitten koriohjauslaitteet on osaksi ainakin päätetty jo. Eli meillä tulee tämä PDM tulee nyt, niin niistä. Joo, eli tulee, onko meillä PDM, missä tuolla? Täällä on PDM. Eli tuommoisia Motekin PDM 15 yksiköitä, niin yksi otetaan tänne ja siitä oikeastaan tulee kaikki tuonne auton keulaosaan, muutama piuha tänne sisälle ja suuri osa menee tuonne konehuoneeseen siltä läpiviennistä. Ja sitten meillä tulee tuohon tulee läpivienti sitten tuonne takatilaan ja johonkin tähän tulee sitten toinen PDM ja sieltä viedään taakse. Jos katsoo tuon paloseinän toiselle puolelle, niin siellä on heti sitten polttoainetankki ja siellä on 2000 pääpumppua ja siirtopumppu, tasomittarit, vesipumput, lämpötila-antureita. Itse asiassa
aika hyvin jakaantui ne PDM:t sillä, että 15 tuli eteen täyteen ja taakse täyteen. Kyllä. Eikä tarvi viiä niin tuossa välille oikeastaan yhtään lähtöä. Muutama piuha, käniväylä ja flektiohjauksia ja tämmöisiä. Niin. Joo, ja sillä saadaan, niin just kun puhuit siitä, niin saadaan johot kuitenkin mahdollisimman lyhyeksi tai järkevän lyhyeksi, niin sitten, että ne ei mene tuolla, että meillä on tuolla, jos vaikka kaikki PDM tuolla keulussa, niin mehän joutuisi kaikki johot tuomaan tänne taakse, niin siinähän tulisi tosi paljon turhaa sitten pituutta sille joholle. Kyllä. Siihen tulee sitten niin takajohtosarja oma, ei ole hirveän pitkiä vetoja, niin se on kohtuu helppo valmistaa. Sama tuolla eessä, niin ei tule niin pitkiä vetoja, niin helpompi valmistaa se sarja sitten. Kyllä, mutta Tämmöistä. tästä Mutta päästään tästä me jatkamaan. taas jatkellaan. Kyllä. Täällä Fingermotorsilla ollaan nyt päästy tähän pisteeseen ja nyt on niin hyvällä mallilla siinä, että ollaan päästy näinkin pitkälle. Ja seuraavalla kerralla meillä todennäköisesti alkaa valmistua semmoista ihan niin valmista piuhaa ja päästään näkemään, että minkälaisia on ne piuhat ja miten ne oikeasti tehdään sitten. Niin koitetaan tehdä tästä viimeisen päälle ja siitä se lähtee eteen. Mutta seuraavaan kertaan.